Oh jees, hän on 13. päivä. Meinasin sanoa perjantai 13. päivä, mutta ei sentään vaan tiistai. Ja siinäpä on pienlasi ja etsitään luku 13. Ai että mikä Mykkyrämajan lämpö täällä väreileekään. Ja eilen oli vähän Nordhernemonkkia ja nyt ei tiedetä mitä tänään on, mutta katsotaan. Pikkutölkki tänään. Coolheadi Blizzard Smooth. Tää on siis näitä tupla hedelmöity Candy Souri. 5-pinnainen. Tää on nyt kauppavahvusta jo. Ei kai siinä mitään. Hei oo totta, miehän teen tilin. Täällä jumaliste kalenteri oli ilmainen ja mies saa vielä 15 senttiä hillitön panttia. Hieno varjo muuten tulee, mutta semmonen. Nyt voi olla aika rankkaa tavaraa, mutta maistellaan pois. Minä olen joskus suunnitellut, että vois hommata vähän isomman olutlasin, kun ei ole kuin tämä pienlasi, mutta itse asiassa pienlasi on kyllä varsin pätevä. Sitten heitetään se auki ja otetaan tuosta Coolheadi auki. Tää on muuten viileää päätä. Joo, siis pienlasi on kaikkeen oluen juomiseen sopiva. Onpa aika rankan värinen karkkisouri. Ei ole totta minkä näköistä tavaraa. Onpas aika paksuhkoa. Sieltä tuli pohjalta kyllä jotain kakkaa vähän, mutta ei se mitään, että kakkaa on hyvää kun yksin syö. Aika väkevä haju, jumaliste. Tää on just sellainen kun tekee nyt jo höpöä. Voi veijari. Jos suussa on jotain haavaa, niin älkää silloin juoko tällaista. Minä olen joskus kokeillut ja se oli kauhea kokemus. Muuten nyt on ätäkkää. Hyvin pistää. Ai että tää on hyvä. Jestas kun irvistyttää vieläkin. Onpa hapan. Tää ei kyllä hirveästi karamellille maistu, mutta hapan ja karun värinen. Itse asiassa tää väri on jopa aika tämmönen raparperimehumainen, mutta maku on järjettömän hapan. No ehkä karamelliosastolle mennään sikäli, että tästä tulee mieleen ihan ne semmoset kirpeät jotkut karkkiremmit, mitä oli aikanaan, ja sellaisia pääkalloja, mitä oli, kai niitä onko nyt vieläkin, en tiedä. Mutta on rajuu tavaraa kyllä. Ihan ensimmäiseksi käy se nopea pieni makeus. Ja sitten alkaa vääntää. Siis tää tuntuu ihan otsalohkossa asti. Tämähän on järjettömän hapan. Ja hyvän makunen, kun on ottanut yhden huikan. Kaikki tietää säännöt, paitsi mie en tiedä, muuten mie unohin ne, mutta täytyy selvittää. Niin sitten taas alkaa tekee mieli. Makeus on loppujen lopuksi aika pieni osa tätä, että tää ei ole mikään sellainen niin kuin häiritsevän makea. Tää on hapan ja tää on hyvä. Tää on erilainen kuin ne muut Coolheadin happamat, mitä on tähän mennessä juonut. Tää on rankkaa. Siis nyt ei oikein tiedä, että onko tää niin tosi hyvä vai mikä tää on, mutta vähän 7,5. Siis tää on ihan järjettömän maukas. Ihan ensi imasulla niin tuntuu hyvältä. Koska happaman oluen, siis tää on muuten olutta oikeesti, niin happaman oluen täytyy olla hapanta ja irvistää, niin tää täyttää ainakin siinä mielessä tehtävänsä. Erittäin rankkaa tavaraa. Suosittelen maistaa, näitähän voi löytyä jostain marketistakin, kun tää on 5. Semmonen, huomenna sitten kurkataan 14. Katsellaan, moi.